tervetuloa Kirjasuomelle ohjelmaan ja siunattua iltaa teille kaikille. Tämän ohjelman teille tuo kristillinen parannuksen teon ja pyhyyden palvelustyö. Lisätietoa löydät nettisivuilta jeesusontulossa.fi. Nimeni on Anna Anttila. Ja tässä ohjelmassa puhumme siitä historiallisesta herätyksestä, joka on meneillään Keniassa ja leviämässä sieltä muihin kansakuntiin ja jonka Suomessakin tarvitsemme. Raamatussa Herra puhuu Jeesuksen tulemuksen merkeistä, Matteuksen evankeliumi 24, kuten sodista, pandemioista, nälänhädästä, maanjäristyksestä sekä suuresta maallistumisesta ja luopumuksesta, jossa ihmiskunta luopuu uskosta, kristinuskon Jumalaan. Kun opetuslapset tulivat kysymään Jeesukselta Öljymäellä, mikä on sinun tulemuksesi merkki? Hän varoitti heitä suuresta luopumuksesta ja eksytyksestä, joka tulisi maailmaan ja Herran huoneeseen juuri ennen hänen tuloaan. Samaan aikaan kun vallitsee maailmanlaajuinen luopumus Jumalasta, niin on myös meneillään maailman historian suurin herätys ja sielojen sadonkorjuu taivaaseen. Raamatusta voimme lukea Hakkai 29, Joel 2, Johannes 2 ja niin edelleen, myöhemmästä jälkimmäisestä lopun ajan kirkkaudesta, voitelusta ja pyhän hengen myöhäissateesta ja vierailusta, joka tulisi valmistamaan Kristuksen seurakunnan pyhyydessä Messiaan tulemukseen ja kypsyttämään sadon Jumalan valtakuntaan. Se ensimmäinen pyhän hengen vuodatus ja sade oli helluntaina, josta seurakunta sai syntynsä. Ja tämän hetken myöhempi pyhän hengen sade tulee taas valmistamaan sadon laadun ja valmistamaan sen kypsyyteen. Mutta kun katsomme Suomea, voimme kysyä, että missä on tämä Raamatussa luvattu lopun ajan herätys? Sen sijaan näemme suuren luopumuksen ja maallistumisen. Tutkimusten mukaan 20 vuotta sitten suomalaisista melkein puolet, eli 50%, uskoi kristinuskon Jumalaan. Ja nyt luku on enää 25%. Tämä on huolestuttavaa. Toinen Timoteuksen kirja luku 3, jakeet 1-5. Siellä sanotaan näin. Mutta tiedä se, että viimeisenä päivinä, lopun aikoina, on tuleva vaikeita aikoja. Sillä ihmiset ovat silloin itserakkaita, rahan ahneita, kerskailijoita, ylpeitä, herjaajia, vanhemmilleen tottelemattomia, kiittämättömiä, epähurskaita, rakkaudettomia, epäsopuisia, panettelijoita, hillittömiä, raakoja, hyvän vihamiehiä, pettureita, väkivaltaisia, pöyhkeitä, hekumaa ja nautintoja enemmän kuin Jumalaa rakastavia. Heissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman, sen kaltaisia karta. Siunatut kuuntelijat, näemme, että tämän päivän modernilta seurakunnalta puuttuu pyhän hengen voima. Alkuperäisen Jeesuksen veren ja ristin evankeliumin on syrjäyttänyt aivan kuin joku toinen uskonto, uusi uskonto, liberaaliteologia ja menestysteologia, jossa ihmiset ovat valinneet itselleen oman pyhyyden standardin, omanlaisen modernin Jumalan, kevyemmän muovisen ristin, filosofian, psykologian, kompromissittoman Raamatun sanan sijaan. Ihmisten sydämet ovat täyttäneet maailman asiat. Pastoreitakin vaivaa rahan rakkaus ja seurakunta on jäänyt ilman voimaa. Sen takia Suomen seurakunta tarvitsee nyt kipeästi parannuksen teon ja pyhyyden herätystä ja virvoitusten aikoja ja pyhän hengen voiman herättämään meidät. Luimme juuri, kuinka lopun ajan ihmisillä on uskonnollisuuden ulkomuoto, mutta siltä puuttuu pyhyys ja pyhän hengen voima. Kirkossa voi olla hienot puitteet ja kattokruunut ja kirkkokuoro, mutta jos he ovat hylänneet Jeesuksen alkuperäisen veren ja ristin sanoman, silloin he ovat myös menettäneet voimansa. Raamattu on luvannut, että myöhempi jälkimmäinen viimeinen herätys
ja seurakunnan kunnia tulisi olemaan suurempi kuin aikaisemmin. Hakkain kirja luku 2 ja 9 sanoo näin. Tämän temppelin myöhempi kunnia, kirkkaus, loisto, on oleva suurempi kuin aikaisempi, sanoo Herra Sebaot. Ja tässä paikassa minä annan vallita rauhan ja menestyksen, sanoo Herra Sebaot. Kallis arvoisat kuuntelijat, kuvitelkaa sitä ensimmäistä aikaisempaa Herran huoneen loistoa, kunniaa ja kirkkautta. Salomon rakensi temppelin Jumalalle, jonka piirustukset olivat itse Jumalan tekemät taivaassa. Kun temppeli oli valmis, se oli upein rakennus koko maailmassa, jonne Jumalan kirkkaus laskeutui alas taivaasta. Siellä sisällä oli itse Jumalan vierailu, Herran asumus. Siellä oli parhaimmat valtavat suuret ylistyskuorot, soittajat, satoja erilaisia soittimia, laulajat, papit pappispuvuissaan, tuhansia uhrilahjoja Herralle, ja Jumala laskeutui sinne kirkkaudessaan. Sen temppelin arkkitehtuuri oli upein koko maailmassa, tyrmäävän kaunis, täynnä Jumalan kirkkautta, jalokivillä ja kullalla koristeltu, ja ylistyslaulut oli upeinta koko maailmassa. Näin suuri painoarvo oli sillä ensimmäisellä temppelillä. Ja sitten Herra sanoi, että tuleva kirkkaus ja herätys lopun aikoina tulisi olemaan suurempi. Ja totisesti, nyt meillä on Jeesus Kristus, Herramme ja siunattu vapahtajamme, rauhan ruhtinas, kuningasten kuningas ja herrojen Herra, joka on tullut maailmaan, kuollut ristillä, ihmiskunnan syntien puolesta, sovittaakseen meidät Jumalan kanssa ja noussut ylös kuolleista taivaaseen. Uskovan sydän on myös Jumalan temppeli ja asumus. Ja nyt tämä Jumalan kirkkaus on tullut Jumalalle uskollisten sydämiin hyvin erityisellä tavalla, joka tulee kirkastamaan Herran omat seurakunnan ylöstempauksessa. Mutta kun katsot Suomen seurakuntaa tänä päivänä, sitä autiutta, tyhjiä kirkkosaleja, olemme käyneet seurakunnassa vuosia, mutta miksi meitä ei ole häirinyt se, että pyhyys puuttuu, herätys puuttuu, miksi emme ole ikävöineet pyhyyttä ja Jumalan pyhän hengen voimaa, vuodatusta ja ilmentymistä, herätystä ja sielujen pelastumista. Alkuseurakunnassa rammat kävelivät, sokeat saivat näkönsä ja kuurot kuulonsa, joten sen pitäisi olla normaalia myös meidän aikanamme, koska tämä myöhempi kirkkaus tulisi olla suurempi. Joten tästä tulee parannuksen teon kutsu meille Suomessa. Rakkaat kuuntelijat, olen asunut Keniassa vuosia. Ja olemme käyneet siellä monien suomalaisten kanssa näiden vuosien varrella. Olemme nähneet siellä valtavan suuren Jumalan liikehdinnän. Siellä seurakunnat kasvavat, ihmisiä tulee joka päivä uskoon suurimmissa määrin, ja seurakunta valmistautuu Messiaan loisteliaaseen tulemukseen jatkuvassa parannuksen teossa elää pyhää ja vanhurskasta elämää täysin Herralle omistautuneena, Jumalan pelossa ja kunnioituksessa. Herran palvelija ja sanan saattaja, profeetta Dr. Owor, alkoi julistamaan Keniassa parannuksen teon sanomaa jo 20 vuotta sitten, joka aloitti siellä suuren herätyksen aallon, jonka moottorina toimii pyhyys, ja siksi se kasvaa kasvamistaan. Ja nyt hänen julistuksensa kautta, Jeesuksen väkevässä nimessä, rammat kävelevät, sokeat saavat näkönsä, kuurot kuulonsa, mykkien kielet vapautuvat puhumaan, syöpäkasvaimet sulavat pois ja niin edelleen. Jumala lupasi lopun ajoiksi seurakunnalle suurimman kunnian ja kirkkauden, herätyksen, sielujen sadonkorjuun. Myös profeetta Elia luvattiin Malakian kirjassa, joka valmistaisi Herralle tien. Tämä Jumalan kunnia ja kirkkaus ilmentyy Keniasta käsin,
Kun Herran palvelija profeetta julistaa parantumisen Nairobin asunnostaan, rammat ovat nousseet kävelemään ympäri maailman, aina Suomessa saakka. Tuhansia kertoja enemmän kuin mitä Raamattuun on kirjattu. On tapahtunut luomisihmeitä. HIV-AIDS on parantunut jo yli 50 ihmiseltä. Ja monet lääkärit, erikoislääkärit, ovat todentaneet ne parantumiset tarkimpia DNA-PCR-testejä myöten. Taivas on avautunut 16 kertaa julistuksen kautta ja vuodattanut sateen kuivana kirkkaana kesäpäivänä julkisesti ihmisten silmien edessä. Emmekö haluaisi tätä samaa elämää, iloa ja armoa Suomeen? Kun katsomme Suomen tilaa, voimme nähdä, että Suomi tarvitsee tämän saman herätyksen, mikä on Keniassa ja sieltä leviämässä muihin kansakuntiin. Herran sanansaattaja ei lähde asunnostaan Nairobissa. Hän vain julistaa Jeesuksen veren voiman ja sillä voitelulla ei ole minkäänlaisia rajoituksia välimatkan tai ajan suhteen. Ei ole väliä sillä, mitä lääkärit ovat sanoneet. Oleellista on Herran ja hänen palvelijoidensa kunnioitus, sillä Jumalan pilvi on peittänyt heidät. Olemme nähneet, että herätys tulee aina suurien etujen kanssa. Ennen vanhaa lähetystyöntekijät lähtivät Suomesta Afrikkaan. He sanoivat afrikkalaisille, että älkää palvoko elefantteja, jokia, aurinkoa, vuoria, sillä Jeesus on mennyt ristille ja noussut ylös kuolleista. He avasivat Afrikkaan sairaaloita, leijonat söivät heidät, toiset kuolivat malariaan, mutta he sinnikkäästi jatkoivat Jumalan valtakunnan työtä. Mutta nyt Afrikassa, Keniassa, on herätys ja Kristuksen valo loistaa sieltä, samaan aikaan kun Suomi ja Eurooppa ovat hengellisessä pimeydessä, palvojen Jumalan sijaan vakuutuksia, eläkerahastoja, hyviä sairaaloita, asfaltoituja maanteitä ja kaikkea maailman menoa, joka voi saada meidät unohtamaan luojamme ja estää meitä löytämästä Jeesuksen. Siunatut ihmiset, lopetetaan tämän maailman asioiden palvominen, uran, rahan ja niin edelleen, ja palvotaan yksin luojaamme. Keniassa näemme, kuinka se on siunattu maa, jossa he rakastavat Jeesusta ja palvelevat häntä ilolla. Junat saapuvat Suomessa jota kuinkin ajallaan, mutta Afrikan kuoppaisilla teillä pitää rukoilla ennen matkalle lähtöä. He tarvitsevat todella Jumalaa. Seurakunnan kunnia on palautettu Keniassa, koska heillä on Jumalan pelkoa ja he ovat kuuliaisia Herran äänelle. Jälkimmäinen voitelu ei ole sitä, että iho menee kanan lihalle, vaan sen tehtävä on tulla kypsyttämään sielujen sadonkorjuu kirkastumista varten Jumalan valtakuntaan. Se evankelioi Jeesuksesta Kristuksesta sydämiimme. Emme voi mennä tässä fyysisessä ruumiissa taivaaseen, vaan tarvitsemme kirkastetun ruumiin. Olemme katselleet Jumalan kirkkautta paljain silmin, kun Herra kirkasti profeettansa keskellä Helsinkiä vuonna 2017 historiallisessa parantumiskokouksessa, joka tuli suorana live-lähetyksenä koko maailmalle identifioiden Herran palvelijan. Jumala tekee tämän kaiken ja tuo tämän parannuksen teon kutsuhuudon, koska hän rakastaa ihmiskuntaa ja hän haluaa, että kaikki tulisivat pelastukseen. Jeesuksen veressä on voima poistaa meidät synnistä ja viedä meidät ikuiseen Jumalan valtakuntaan. Emme voi elää elämäämme jumalattomuudessa ja luulla pääsevämme automaattisesti taivaaseen. Näemme Jumalan tuomiot syntiä kohtaan ja herätyksen siunaukset Jumalalle kuuliaisille samaan aikaan maailmassa. Otetaan myös Suomessa osaa tähän voiteluun, joka valmistaa Herralle tien, ja herkistetään korvamme kohti Herran ääntä. Voit katsoa ja kuunnella lisää sivuilta jeesusontulossa.fi. Ja tervetuloa omin silmin todistamaan tätä valtavaa Jumalan liikehdintää.
ja seuraamaan historiallisia herätys- ja parantumiskokouksia ja pastorikonferenssia suorana live-lähetyksenä netin kautta 16-18. päivä maaliskuuta. Olen itse jo täällä Keniassa ja suomalaisia saapuu lisää tänne tällä viikolla. Katsothan lisätietoa jeesusontulossa.fi-nettisivuilta. Ja nyt siunatut kuuntelijat, ohjelma-aikamme on tullut loppuun ja haluan vielä antaa kaikille teille mahdollisuuden vastaanottaa Jeesus elämänne Herraksi. Voit toistaa tämän rukouksen perässäni sanoen: Herra Jeesus, tunnustan olevani syntinen. Kadun ja käännyn pois synnistä tänään. Ja vastaanotan sinut sydämeeni, Herrakseni ja vapahtajakseni. Pyydän kirjoita nimeni Karitsan elämän kirjaan. Ja lähetä minulle pyhä henkesi auttamaan minua elämään pyhyydessä. Jeesuksen väkevässä nimessä olen uudesti syntynyt tänään. Aamen. Tervetuloa Jumalan perheeseen. Kasvat uskossa lukemalla Raamattua ja rukoilemalla Jeesuksen nimessä ja Herra tulee auttamaan sinua. Voit kuunnella elämää muuttavia saarnoja nettisivuilta jeesusontulossa.fi ja jos haluat keskustella hengellisistä asioista tai että sinun puolestasi rukoillaan, niin voit soittaa numeroon 044 911 4737. Toistan vielä 044 911 4737. On ollut jälleen suuri ilo ja kunnia tuoda tämä Kirje Suomelle -ohjelma teille täältä Keniasta. Nimeni on Anna Anttila ja tämän ohjelman teille tarjosi kristillinen parannuksen teon ja pyhyyden palvelustyö. Herran siunausta sinulle!